Heipä hei ja hyvää iltaa kaikille ja oikein hyvää joulukuun 7. päivää. Tänään palataan takaisin joululauluihin tänään ajattelin vetäistä teille tämmöisen ihan tässä oma tekemän sikermän, jonka ajattelin juuri tässä tehdä teille online. Elikkä tämmöinen on kirja, ajattelin laulaa teille täältä oikein monta biisiä. Näin, lähdetäänpä liikkeelle. Ensimmäinen sivu olisi vaikka tässä. Taivaalla tähtivyö, taivaalla syttyi juuri. Oi kusipu, joulupuu on rakennettu, kun maassa on hanki. Lumi on jo peittänyt. Tuikkika, oi joulun tähtöset, taas kaikki kauniit muistot, 1, 2, 3, 4, 5 kello löi jo. Taas toivotus, hyvän joulun, mökit nukkuu lumiset, me käymme joulun viettoon. Taas no onkos tullut kesä nyt? Kiitos kaikille. No niin, ei kai siinä semmoista. Huomiseen!